Я кошка минанчи кайкер та кулит. Эй, умала нчана. Миллори йо рамату. Мина их витали, кон юмала нин. Кайки, и хана что тети. Давай их витали, даже качан так аси. Я мина ритолан, колми кун дал, колми вот айо. Хераша. Аллилуйя. Кувиш пявят. Мали скуза тавити. Колми вот. Та на уровень вечен крутенщи мяни вотана. Я минулою рамату. Сила там рамату или ихне. Рамату алхават ваша туго. Му там милоли как же бота ее там рамату. Минулою там они туше. Ханурин шойта я. Мина шойта не шарюхмеша. Я кошка ала всего как же как такая, как же она вот она рает. Миня тури там они там же рюхмеш и не кошка муше. Я не утте ме учи там ени, мина е пета, мина е ойкен, кунша, там е сеша, кунша, а е тук шеша, виси кун мин табу кумпи, виси кун табу, виси кун табу тяш мир. Нен, я читен тан оли ми е луна, Вера и Лумаша, я читен кюш шану минула ета меря, ми тот еле пикал тува, лахяк ши кун тем ми та нин кювин пит, оте ваштак. Мина шану, он кот еле рамату, а что на кюле, это меня он не палил. На что на ту рамоту, мина лайна пеймите Тарвичи, вайн рамоту. Я не кан той рамоту, че рова керта, кун рюхман канша тули, чин танши рюхме. Танши там они эси тушоли. Нет. И я мина лувин рамоту, мы там эн мита умертану. Мина ушин, мы лувин ванха тестаменти, уши тестаменти. Я мина шерта эчин мика, он там майлман лопу. Шерта кун мила... Нет, мину ламу мушану юмала, что мина ушкон это юмала он, мы там мина эн умертану, кухаш он Иисус. Я мина зумику, я на что это луку, Йохана Шеванки в мне, кухаш яй. Я сушану биту шлапшила, мина улентия. Тотуш, я елена, я и кука туле мину юмалан лукши, кун мину кауты. Мина та, ну, мика ше он там оте, ну, те тавали, не, мута мита ше он тотуш. Ну, мита, умерин это йоку там и ойкеш он. Не, мута елена, ну, елена та елена. Я и кука туле юмалан лукши, кун мину кауты. Та, ну, куча там, мину кауты, вой туле юмалан лукши. Мута хера, те, датку, хера, унитарка, кайких. Юмала, ой, Валтова Юмала, аллилуйя. Аллилуйя, амин. Тамя улекуешь, тая мали Мина кун олэ, хану решой тая, милоли тамя не тилэн тэ колы пайка оли. Ми обителях тя рамин тола, шой там ах найстен юхла, шеля кайки вера, что там не найсет, коков дуват, я мил обитель хейта, лягте шой там ах это хеля олис обут, шеля я тлю таншевать, я там мисля. Не, нет, очень много еще вовсе не. Вот так. Я считаю, что культу и тало, что еще не кушаля оли птилан ты кокош. Я там имену, там имену, Иштава там обитая. Шану, Таня, ляхи машина кокошек. Шану, не кашеля кокош он. Ну, культу и тало, что он кокош или пуху так юмала. Но он тот такой именно еще культуре тало фляге. Он икина, чина мина тен мина культуре тало, что лавла так и там, что так. Он мина еще на ляге умалашана, там, тот так. Ну, то есть там мина таким радка, что там мина ляге нравен тула. Шан чиля кутинки раха, я еще там тула вьюхла, ты даже не ляга сентральна. Мы там Микола имели тут мину тофу там. Мы за Мико Байшана, но кошка еще на тема лопит от ее, что это мне? Мы же, ну, еще на 10, это вот давай, мы же, ну, там он лепит. Мы на его ядка, мы на тон раха, мы то, ну, бюда на антекше Мико, ну, мы же, ну, тут как же на ванках еще читан веля шойта, мы же, ну, антия. Мы там не накидан, хера, это юмала, мы тут пишек тишилой. А я только мина турин хану ринган за вешта, кероче, что я лекси нравен тола. Нен, вот та кошка мина лекси крадула ее, укши той не колма шашкель тащ табортиста. Я это только мина кулинарни, Таня, чину лейпе лекси нравен тола. Мене
культурі талох коковших. Нагадно, що ми каже, а гімі на кулі таля корвала. Ей, мені ми та шо, гімна сіля горі, і там ставали сакуні дмі на пухун. Я мені качерін тало тон, я і кета, ей, ух, та їх містола сіля вкарла, ей, ух, та міна май дукші. Я мені та нанхану рікан ша шей сун, я пані нанхану рікан, ну, йош та мило тулі, йоку. Ото мені йотарі, там, в мене нихан. Ну, та шіта, ей, там, мі каже, ого, то йо мило, мило кулін вайне, ей, рікан. Шіта, та ж, йоку аж кельтекін, я та ж сама ані. Ой, мали сестри, тайна шинула, ей, пілярті равін тула. Мене культурі тавала кококши. Я толко. Мені шата кайшун кашти, то шо. Я хотів. Ленин ми так кер, так що я як інхланувін. Я Ленин ще не культурі тавала кококши. Мені шану херра, мені ті міка там, міка ще, міка там, міка уліані. Та мені оберін за його мило питавні тега, Саша. Я мені турін чинне, кококши там мені залюлі кінне, Саша. Мута є йолу пальних місць. Олі, юкші найми місту щеля іконам. Ляхеле, я хан ідки, я ідки, я хан лавіхую піаща. Я мені качелі ні місту ненчим, я ся криві хвіля. Я лан тут ні тосен піаля, я олі там ще тунше там ще. Кенгет, ну мені равен до лахлякшин. Ще равен до Вина найка, ну хомина коко каупунки тесен, это мина он ако, то есть там ешта лёсен, вой мила ментули там хаке, мина те, а мита мина шен тенан. Я там, а найнен иткев, я иткев ковоште, ну ёшина, ёш там найнен шоткев ту ёку тойсек не, бута мина таша мита Иисум. Ичеша айрпелен, айрпелко, ичеша айрпелен, я Иисум. Я ще так, що я тут ще на норі, я юхмі. Норі, я там ще бойки, я тут то я. Ну, пікуся на норі примінта. Ні, я хвилка от лаула. Я мів така от хірошти. Мі на кунте лі нечі, хі кунте лшої там от хювінко, ваней. Я ще там і мелодія алком юлейхан. Ні, що там я хювін, ні, лашків ту. Мина это охох, он ще па кива. Ну та ще там мило турі, а, йо, от так тихо, на кори бить. Ні, мина тієр, кошка, мина шо, там піти рюпі, от то ще там это олі, там я олі срухке. Ні, мина Ісун, Ісун, как ще лавла кулами, я мина Ісун, я ще та юкше, как ще турі, еде хюк умієш на мені. Мина это, ну там я кукала ще, ну, а это Ісун, как ще лін, кундалін, я гана алкушарната. Я тіра тако гана алкушарна, та й мам кормі. Я кажу, якщо мені не той столу кукуєш, я є сушана, мій на оленці, я то одушеля. Я й кука тула, я сушана. Ой, мала, може кун міном кавти. Я мені, ай, то міста ще хан тіта, ви там міна теж там кумір. Коли дурін тіта, яко я вам бай кука ще. Мута ще там міна п'ясіна мекна, так, хан ще алкушеліть то. Та Єсус он тіє. Это там эти кончинальюет у меня те он тайбахах я Иисус он Елена Иисус он тот уж я мне эти тот туда та же моя Маша пасило и сакачелин кейта Елена Елена меня мута мне люет он тот туда нет я считаю я на алку керту это Иисус он тот уж вау я мила алку кой та же пьюри там и конконы фильмы там если ты что-то рулат нет я кайкиш и на хюмин кайки пьяшами они ихан выше еще как же то и колмаш нет Какая кихан? Мута що там вели Оли Каукана? Ні, мута що там там Оли Челя лавли тих, пуху тих, пешку што Оли Ихан кело, как што ста юета? Мина турин кело, юк ще юета хоті. Мина турин не нило, не. Это мина, ну шан тета, кука он тот уж. Мина турин кото, я Микава ловят. Та не ладко, що на холу. Знаєш, а мій то ще тапах, то мене котів тулі. Мене он равен долаш. Но місце ще на олі. Кунка, які сапайку собі на йоечен шіна. Равен долаш ейола ще та. Шімта. Хайві тукше ша ейоле. Опіт та інкешке ля шеле юхла пітават ейоле. А ете ша на холу шта тулі я. Лапше п'яти я лякці мене ті гонне. Мене ша, ой, мій куандик, що мене ейолом кябіка шіли. Мене Мертвенно, когда пить шила кирюта, там и кирене, там и он шеля, кокушиша. Вот что ты кажешь, ну кайки, пайки, шонтин, амбулансы, кайки. Это вот пишно шайрала, автон я, автон алла я, ну твой мита. Что ты шану минула, а это ле, эн шойтан он ван, мися он румит кулы. Шанул, все ляли лопухи, не
стельку кололові отошили. Коли я твою. Ой-ой. Ти на Мікошану. Генки та не твіну, а? Міша, ну, ко мене оленило й не. Міша, на ен, мене ен, он тот на мене їх та любив, мене лучше. Вот так і на шильна чивла, он мой стала, Міша. Мене не тєден, мене льовсін, тот уж. Єсус, он тот уж. Я ще не знаю, що по мене олі. Рама ту мечі, ми там пайка тоже, а мене ще літин, я Микола. Это Єсус шинкав ти мене, он мой. Мама уж, я пела стуш, я пела пяша, на тайва. Єсус шинкав ти. Аллилуйя! Я не думала, я алку там такие тут амин перемеш перехеша я сидю легко то рюшку там рюхме шо милась я тули читан толку куша куешь тайга нин Йорма Олюся, а муха на нин я сила мином мысанку мину каша кетки шаман я лопила нин я Пюди вот щеля мелукима раматуша, это юмала так, как пюгала генкела. Я пуху та той сила келеля. Мута ще раматуша мену, он кирюте тут. Той сила келеля, он там нікун ще не кирютат. Ей там ще так посет, нормально сіст, кон раматуша, ай, той сила келеля. Мене ж рамам мінаєте лі, но я ще не їх місят кайки лавала лягсі, вот ще не шага пюга генки. Мешан херра, йош шинула там он пюга генки, мене ж он стеля не пайкала. Якщо я там двойма контулі він умпяля, я міна шейсон, я міна койна та міна ленна ні оля пікатто. Шангерра міка та на онду, Єсус, а помінула, я шу алколіпку, я там ету ріки, я та я його шала. Але що ти найтали, а ванко міна шільмет, а васін. Опіт та я виштава шейсон таля, я ган шано, Таня, он кошіла кайки. Жад мина, мина не утуй мери, там он пюха хенки. Уши кери. Мина тут. Я шита керу пастырила кайте, шита лякси мотойся керу. Керу шичала ми семя руку ли поков дума. Нин, я шели фотистин, да что это. Юмала кашка мила пюха хенкила. Шита мина лякси мкаштала, я нин лякси стайма. Хенкили не надо ма. Уши еда на херуша. Аллилуйя. Отеля рака пінуш мені ну що мені лайся мене кітам юмала теста теєм полашта те крайки самі та той тебе мене яла та толя кунти лесі кунти вони кунти та вот та руку і я мене полаш та там шена ромахти не я папа що ли манки амен то ви карсі вазіте карсі вазіте ані а що ти толяк сіде маги мангелі Чи йому лягти мені, вовки не мися, шо ми ласит мука на олі, я кертова ця, кюльнуся кай, кулки моя, такі ми тата, йому ланту ета. Мутанит, тулі, та мені лайка. Мута мені на ушка, я шна, куда на мене пухати, паля на той шмелки, раз ти рукой лима. Та ми кайки шейна, шана на руки, та гар такі, ромах там. Амен. Слава Божа, ми мені вютишся, чи ти не в ангелі, ми той сих пайкой, шо ми, я тебе не яла. Я не мангарик шака. Аминь, халилюя. Мира пиша вот это. Слава Богу. Ikuinen ylistys Jeesukselle. Ja Herra on pelastanut ja täyttänyt tulevan. Eikä me noustaan ylös. Lähdetään Herran. Svetsna ja Slava. Ikuinen ylistys. Antola Jeesus. Слава, вечная слава,
Siunataan Venäjä. Kiitos Herra, että sinä Herra avaat venäläisten sydämet. Kiitos siitä 90-luvun herätyksestä, jossa tuli paljon 2-3 miljoonaa venäläistä uskoon. Ja vielä tulee lisää, halleluja, jos haluat antaa voimallisen herätyksen Venäjän kansoille Herran nimessä. Suomen sukuisille kansoille ja kaikille heimoille kansoille Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra Mikosta ja Tanjasta. Ja saavat olla Herran palveluksessa. Halleluja, kiitos Herra, että käytät heitä Petroskoissa Herran nimessä ja Karjalassa ja ympäri, missä he kulkevat Jeesuksen nimessä. Kiitos, että hoitanet heidät hyvällä hengellä, jatkuvalla voimalla Jeesuksen nimessä. Ja Jumalan työ menee eteenpäin Venäjällä, Jeesuksen nimessä. Ylistetty olkoon Herra väkevä nimi, Jeesuksen nimessä. Kiitos Herralle, aamen. Kiitos Jumalalle, halleluja. Herra tekee suuria, halleluja. Ylistys, kunnia Jumalalle. Rukoillaan Venäjän puolesta jatkuvasti Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, halleluja. Halleluja. Tää on vähän ilmaa tänne täällä, meinaa tukea. Jeesuksen nimessä, aamen. Tervetuloa hyvät ystävät täällä ja siellä Facebookin ääressä. Ja tässä saimme jo maistiaisia. Ja tää on tämmönen vähän kansainvälinen leiri. Herra lähetti Venäjältä ja sitten oli täällä Boliviastakin tummatukkainen nainen rukoilemassa. Ja näitä on eri Suomen heimoista täällä. Täällä on hämäläisiä, karjalaisia, pohjalaisia, lappalaisia ja varsinaissuomalaisia. Kaikkien heimojen puolesta on rukoiltu täällä Jeesuksen nimessä. Ja rukousviikko, vaikka tämä on Israelin rukousviikko, mutta me rukoilemme koko maailman puolesta Jeesuksen nimessä. Me olemme niin ahneita rukoille. Ja Jeesuksen nimessä. Ja me on täällä opittu Israelista. Israelista täällä oli tämmöinen oikein tohtori ja professori mies, joka opetti meitä näistä heimoista ja DNAsta ja kaikista kansojen vaelluksista. Ja ne on kaikki täällä Raamatussa. Tiedättekö, että Raamattu on tieteellinen kirja. Tämä todistaa, että Jumala toimii. Jumalan fysiikan lait toimii. Kaikki toimii. Halleluja. Jumalalta kuulet tälle Antti Langelle semmoisen matemaattisen kaavan, niin että teillä on nyt kännykät pieniä, ne on niin kuin tietokoneita. Ja tuli tämä navigaattori. Mekään ei olisi osattu tänne ilman navigaattoria. Mutta Jumala antoi unessa sellaisen matemaattisen kaavan, jonka kautta tapahtui ihmeitä. Niin navigaattori, se on nyt siellä Israelin puolustusvoimilla. Ja sen takia siellä on tarkkoja ammuksia Jeesuksen nimessä. Tiedättekö, että Jumala on luonut fysiikan lait ja matematiikan. Hän ymmärtää kaiken. Kaikki on Jumalan kädessä. Raamattu sanoo, hän on luonut ja hän pitää ne voimassa. Jumala pitää voimassa kaikki nämä fysiikan lait ja muut. Halleluja. Meillä on valtava Jumala. Kiitos Jumalan Jeesuksen nimessä. Ja me on opittu myöskin se, nyt tänään rukoiltiin, että nyt kun nämä pahan voimat, niin kuin Raamattu sanoo, vääryys ja pahuus lisääntyy, mutta myös vanhurskaus ja Jumalan pyhyys lisääntyy, niin nyt me panemme jarruja viholliselle. Ei ole vielä aika tulla tuomaan kolmatta maailmansotaa, vaan nyt on aika herätykseen. Nyt on aika herätykseen. Seurakunta rukoilee, että herätys ja ihmiset pelastuu, ja se on Jumalankin tahto, että monet suomalaiset miljoonat pelastuu, ja Venäjällä ja kaikilla kansoilla. Ja nyt on jo herätyksiä alkanut. Mulla on saanut raporttia ympäri maailmaa, että tulee semmoisia 5000 hengen kastejuhlia meressä pidetään. Ihmiset pelastuu, kiitos Jumalalle. Halleluja. Ja nyt leviää tämä herätyksen aallot ympäri maailmaa. Ja sitten toinen, mitä me rukoilimme, kun Jumala ennalleen asettaa meidät siihen olotilaan, mihinkä meidät on luotu olemaan Herran palvelijoita. Niin kuin Jerusalemin herätyksessä, niin ne oli kalastajia ja muita kaikkia tavallisia ihmisiä, mutta kun Pyhä Henki tuli heihin, he sai voiman, yliluonnollisen rohkeuden ja voiman olla Jeesuksen todistaja. Ja Herra voiteli heitä armolahjoilla niin, että sairaita parantui ja kuolleita heräsi ja syntisiä pelastui ja pahat henget lähtivät huutaan pois. Kiitos Herra. Nyt alkaa Jumala tekemään tämmöisiä
valtavia asioita meidän päivinämme täällä Suomessa. Sen takia me tultiin tänne Larsmoon rukoilemaan ja vähän latautumaan. Ja kun kännykät pitää ladata, niin täällä ladataan hengen voimaa meille. Ja ilman hengen voimaa me eksymme. Ja tämä sana on semmoinen kartta, kuule, että tätä kun luet ja henki antaa valon siihen, niin et eksy koskaan. Halleluja. Ja nyt mä haluan viedä teidät Israeliin. Tämä on halpa matka, ei maksa mitään. Ja menemme katsomaan nyt, miten Israelin kansa 40 vuotta eli siellä Arabian niemimaalla ja siellä vaeltelivat ja mitä he tekivät siellä. Ja perussävel on tässä se, että Jumala puhui heille, Jumala kuuli heitä, Jumala oli heidät asettanut sinne ja Jumala ohjasi heitä ja varusti. Mutta samanaikaisesti ne napisi Moosesta, Aaronia ja Jumalaa vastaan. Ja olivat epäuskoisia. Jotkut oli uskovaisia, jotkut oli epäuskoisia. Onko täällä epäuskoisia? Jos on, niin Herra haluaa antaa sun epäuskon anteeksi. Kaikille meille välillä tulee epäusko. Me pelkäämme ja epäusko. Tämä pelko ja epäusko on yksi iso ongelma meidän ajassamme. Ja se oli täällä Israelin ajassakin. Se oli siellä, kun Jumala herätti Mooseksen viemään kansansa pois Egyptin orjuudesta. Ja he lähtivät ja sitten olivat siellä Paaranin erämaassa. Neljäs Mooseksen kirja, luku 13 ja 14. Tästä nyt katsotaan. Mä annan kotiläksyksi. Lukekaa nämä kotona. Toi neljäs Mooseksen kirja, luvut 13 ja 14. Tämä alkaa tällä tavalla. Sitten Herra sanoi Moosekselle, lähetä miehiä vakoilemaan Kanaanin maata, jonka minä annan israelilaisille. Tässä Jumala sanoo selvästi, minä annan teille israelilaisille Kanaanin maan. Jos Jumala sanoo sulle jotain, että minä annan sulle jotain, niin uskotko sä sen heti ja totteletko sä heti vai rupeatko sä epäilemään ja tarkastelemaan, onkohan tämä nyt totta. Meillä on vähän semmoinen taipumus kaikilla. Ja niin on israelilaisillakin. Ja Jumala sanoi, lähettäkää yksi mies kustakin heimosta. Se oli 12 poikaa Jaakobilla ja 12 heimoa. Jokaisen heistä tulee olla ruhtinas heimolaistensa keskuudessa. Ei mitään tavallisia tallaajia, vaan näitä pitää olla päälliköitä, heimon johtajia, ruhtinaita. Ja sitten valittiin ne. Ja Mooses lähetti heidät Paaranin autiomaasta. Tiedättekö, mikä tämä Paaranin autiomaa on? Se tarkoittaa, että se ei ollut se lupausten paikka, se oli hairahdus. Ismail asui siellä. Se oli hairahdus. Se oli niinku semmoinen paikka, että sinne ei olisi pitänyt mennä. Jos meillä tulee hairahdus elämässä, niin me jäämme sinne asumaan. Me vaikein päästä pois sieltä. Vaan Jumala haluaa, että me asumme Kaadeksen lähteillä. Kaades on sellainen paikka, jossa Jumala antaa meille jotain uutta taivaallista. Ja tämä Larsmo on vähän niin kuin Kaades. Tämä ei ole Paaranin erämaa. Koska Jumala on meille puhunut täällä ja Jumala on meitä auttanut. Ja nyt katsotaan nämä kaikki 12 heimoa. Tiedättekö nämä kaikki Jaakobin pojan nimet? Se oli meillä ykkösluokalla läksy koulussa. Oliko kakkosluokalla? Mitkä on Jaakobin pojan nimet? Halleluja. No mikä oli vanhin Jaakobin pojista? Ruben. No niin, tässä on jakeessa 4. Nämä olivat heidän nimensä. Rubenin heimosta Sammua. Sakurin poika. Mitä Sammua tarkoittaa? Se on hebrealaisissa sanoissa on tämä sen tarkoitus, sen nimen tarkoitus. Ja se tarkoittaa kuuluisa. Sammua Rubenin heimosta oli kuuluisa. Mutta miten hänellä kävi? Hän oli kuuluisa. Ootko sä kuuluisa? Monet kuuluisat ihmiset elää siinä kuuluisuuden kuplassa, eivätkä löydä Jumalaa. Niin tämäkin, eli kuuluisuuden kuplassa, ja vajos epäuskoon, ja kuoli siellä erämaassa, ei päässyt Kanaanin maahan, koska vajos epäuskoon. Tämä on vaarallista, olla kuuluisa ilman Jumalaa. Jumala voi tehdä kuuluisaksi, ja silloin sanatkin kunnia Jumalalle, etkä itsellesi.
Se on ihan eri asia. Ja sitä Herra haluaa tehdä. No niin, sitten oli Simeonin heimosta Saafat. Mitä Saafat tarkoittaa? Se tarkoittaa tuomari. Onko täällä tuomareita? Ainakin meidän seurakunnassa on semmoisia. Ne aina tuomitsevat. Ne tuomareita. Ne tuomitsevat. Syyttää ja tuomitsee. Syyttää ja tuomitsee. Jumala ei ollut tarkoittanut tätä kaveria tuomariksi, tuomaroimaan, vaan olemaan uskon hengessä. Ja kun hän tuomitsi muita ja syytti muita, hän vajosi epäuskoon. Hän jäi erämaahan ja kuoli sinne erämaahan. Eikö hirvittävä asia? Kyllä on tärkeää, että me siunaamme sitäkin, joka on sua loukannut, sitäkin, joka on sua haavoittanut. Sinä siunat ja annat anteeksi, jos on sua loukannut. Ja jos sä oot kuollut itselle, niin vaikka sua loukattaisi, niin se ei haavoita enää. Eihän kuollut enää tunne mitään, vaikka sitä pistelisi kuinka. Halleluja, koska se on kuollut. Ja Herra haluaa viedä meidät tähän tilaan, ja eikä tuomita, vaan siunata. Jumala on kutsunut meidät siunaamaan. Halleluja. Ja sitten oli Juudan heimosta Kaaleb, Jefuttenin poika. Tiedättekö, mitä tämä Kaaleb tarkoittaa? Se on hyvä nimi, tämä on valtava nimi. Tämä kaveri ei vaionnut epäuskoon. Se tarkoittaa koko sydäminen rohkeus. Koko sydäminen rohkeus. Haluatko sä tämmöisen nimen itsellesi? Herra voi antaa uuden nimen sinulle. Koko sydäminen rohkeus. Se tulee Pyhän Hengen kautta. Kun apostolien teos on sanonut, että Herra täytti heitä hengellä ja rohkeudella. Siinä on tämä yliluonnollinen hengen rohkeus. Sitä me tarvimme. Kaalepilla oli tämä. Raamattu sanoi, Jumala sanoi, mutta Kaalepissa ja Joosuassa oli toinen henki. Se oli tämä hengen rohkeus heille. Siksi he menivät. He näkivät Jumalan silmälaseilla paremmin kuin niillä epäuskon mustilla lasilla. Ja tätä me tarvimme. Tämän hengen, mikä oli Kaalepilla. Siis se oli Isaskarin heimo. Se oli vapautettu, tarkoittaa hänen nimi, mutta piti itseään orjuudessa. Piti, että hän on orjuudessa, vaikka nimi on vapautettu. Vaikka lukisi, minkälainen nimi sulla tässä, mutta mitä sun sydämessä on, se ratkaisee, minkälainen sä oikeasti olet. Joo. Onko siellä vapaus vai onko siellä orjuus? Hänellä oli orjuus ja hän vajosi epäuskoon ja jäi sinne erämaahan ja kuoli. Sitten mennään Efraimiin. Täällä on puhuttu Efraimista. 60-70% suomalaiset on efraimilaisia. Tiedättekö sen? Halleluja. Tämä Efraimi oli Joosefin poika, joka sai esikoisoikeuden ja siunauksen. Efraimilaiset. Ja aina kun nyt Raamatus puhuu Efraimista, niin voit sanoa, nämä on niitä meidän kantaisiä. Nämä on niitä uskon sankareita, jotka minä haluan olla tämmöinen kuin Efraim. Ja Efraim, tiedättekö mitä tämä Hosea, Mooses sanoi häntä Joosuaksi. Joosua, Hosea tai Joosua, Nuunin poika. Hänen nimensä tarkoittaa, Herrassa on pelastus ja täyttymys. Haluatko tämmöisen nimen? Herrassa on pelastus ja täyttymys. Mihin ikinä menet, mikä sun nimi on? Herrassa on pelastus ja täyttymys. Aina saisi todistaa Jeesuksesta. Tuli kuka vaan eteen. Ja Joosua oli tällainen kaveri. Ja Joosua peri sitten tämä Mooseksen manttelin. Ja hänestä tuli kansanjohtaja. Siinä oli hänellä oma kirjakin, Joosua kirja. Ole vain luja ja rohkea, niin Herra on sinun kanssasi. Ja nyt Herra haluaa voidella meidät tällä samalla hengellä, millä Joosua voideltiin Jeesuksen nimessä. Sitten Benjaminin heimosta oli tämä Paltti. Jumala vapauttaa, tarkoittaa hänen nimensä, mutta hän koki myös itsensä sidotuksi. Hän koki sidotuksi. Jos sä koet itsensä sidotuksi, ilmoittaudu Terhille. Hän ohjaa sieluhuoltohuoneessa. Ja täytyy sut vapauttaa näistä siteistä. Sillä Herra haluaa vapauttaa. Se olisi tarvinnut tämä Palttikin vapauttaa, mutta ei ollut ketään, joka vapauttaa. Ja hän kuoli erämaassa. Tämä on varoittavia esimerkkejä. Nämä on siksi kirjoitettu Raamattua, että me jotakin oppisimme näistä. Meidän tulee oppia. Sebulonin heimosta Kaddiel on nimi tarkoittaa Jumalan siunattu, mutta näki itsensä kirottuna. Tämmöisiä on Suomessa, mä oon tavannut. Kaikki hyvin, mutta he näkee, mä oon kirottu. Mä oon kirottu. Ja sitten he lukee jotain horoskooppia ja sanoo, että joo, mä oon kirottu.
Älä usko valheita. Älä usko vihollisen saatana valheita. Vaan usko, mitä Jumala sanoo. Mitä Jeesus sanoo. Sinä olet siunattu, kun tulet Jeesuksen luokse. Annat elämän Jeesukselle. Alat elää Herran kanssa. Halleluja. Halleluja. Herra haluaa tuoda siunauksen Jeesuksen nimessä. Sitten oli Joosefin heimosta, Manassen heimosta Gaddi. Onneni ja perintöosani oli hänen nimi, mutta hänkin kuoli erämaassa epäuskoon. Valitettavasti. Daanin heimosta oli Amiel, Jumalan kansaa, tarkoitti hänen nimensä, mutta hän oli epäuskoinen. Jumalan kansan ei tule olla epäuskoinen, vaan uskovainen. Jeesus sanoi Tuomakselle, älä enää ole epäuskoinen, vaan uskovainen. Ja Tuomas otti tosissaan sen ja kuule, lähti Intiaan asti ja perusti Intian kirkon. Ja hän tuli sinne herätys Intiaan niin, että verimätieto kertoo, että siellä alueella jossakin, niin aina joka vuosi tuli tulva ja tuhos siellä maita ja kasveja ja ihmisiä. Niin Tuomas sai uskon hengen ja piirsi viivan myrskylle. Tässä on viiva, tämän yli et tule. Verimätieto kertoo, ettei ole sen jälkeen ollut tulvia sillä alueella. Halleluja, uskon mies veti viivan. Tässä pysyt vihollinen. Jeesuksen nimessä. Tällaisen uskon Herra haluaa antaa meille. Amen. Asserin heimosta oli Setur. Ja hänen nimi tarkoittaa kätketty silmä, Jumalan silmäterä. Ajattele, kätketty Jumalan silmäterä, se on hyvä nimi. Sä oot koko ajan, mutta hänkin vajosi epäuskoa. Hän ei uskonut tähän, mikä Jumala oli antanut hänelle nimen. Hän ei uskonut sitä, vaan uskoi johonkin muuhun. Ja sitten oli Naftalin heimosta. Nahpi tarkoittaa suojattu, mutta ei nähnyt, että hänellä on suoja. Ja pelkäs ja oli epäuskoinen. Jos emme ole elävässä uskossa Jeesukseen, niin me näemme, me helposti vajomme pelkoon ja epäuskoon ja ajattelemme, että vihollinen tulee ja kaikki sairaudet tulee ja korona tulee ja kaikki ja mä kuolen. Ja puhutaan pahaa. Tulee tämmöinen pelko ja tämmöinen vapina. Tälle kaverille tuli tämmöinen. Ja hän kuoli erämaahan. Sitten oli vielä Gadin heimosta Keuel. Tarkoittaa mahtava nimi Jumalan majesteettius. Mutta kuoli erämaahan. Koska ei ottanut tosissaan sitä, mitä Jumala oli hänelle antanut nimeksi. Halleluja. Mua kiinnostaa, mikä on mun nimi siellä taivaassa. Koska siellä sanotaan Raamatussa, että hän antaa valkoisen kivin. Ja siinä on sun nimi. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jumalalle. No niin, tämmöiset kaverit lähetettiin 40 päivän retkelle sinne Kanaanin maahan. Nyt vakoilkaa, Mooses antoi tarkat ohjeet, näin ja näin katsotaan, kun minkämoinen kansa se on ja onko hyvin varustetut kaupungit, miten me voitamme sen. Katsokaa tarkasti, että me voitamme. Jumala on sanonut, että me mennään sinne. Nyt katsokaa sillä silmällä, että me mennään sinne. Mutta kuinka kävikään? Nämä 10 kaveria, jotka oli siinä epäuskon hengessä, silloinhan he ei näe muuta kuin negatiivisia juttuja. Jos olet epäuskon hengessä, sinä et näe Jumalan uskon silmillä yhtään mitään. Se on sokea hengellisesti. Siksi tarvii hengelliset silmät aueta, halleluja. Me rukoiltiin täällä näitä silmien aukenemista, mutta vielä tärkeämpi, että hengen silmät aukeaa. Ja Jumala ne aukaisee, kun me annamme luvan hänelle Jeesuksen nimessä. Ja näillä kaverilla ei ollut hengen silmät auennut. Ja kun he toivat sitten raporttia Moosekselle ja Aaronille ja kansalle, niin lukekaapa tästä vakoojien kertomus 26-33 jakeista, kuinka negatiivisen raportin he toivat maasta, josta Jumala sanoo, että se vuotaa maitoa ja vettä ja se on ihana maa. Niin he näkivät sen pimeänä. He eivät nähneet ollenkaan uskon silmillä. He sanoo, maa, jota kiertelimme ja vakoilimme, maa, se syö asukkaansa. Myös kaikki siellä näkemä ihmiset olivat kookasta kansaa. Näimme siellä jättiläisiä, Anakin jälkeläisiä, jotka polveutuvat jättiläisistä. Me olimme silmissämme kuin heinäsirkkoja ja sellaisia, me olimme heidänkin mielestä. Valehtelivat. Ei edes kysynyt, vaan heillä oli pelko. Heillä oli pelko sydämessä. Me olemme vain mitättömiä.
Se oli vähän kuin suomalaiset välillä, että mä oon maamaton, matkamies mä oon, ei muista mihinkään. Ja vajoaa masennukseen. Nää vajosi pelkoon, vasennukseen ja epäuskoon. Ja kun he tämän raportin lukivat kansalle, niin tiedättekö mitä tapahtui? 14 luku ja 1. Silloin koko seurakunta alkoi parkua kovalla äänellä ja kansa itki koko sen yö. Tämä ei ollut katumuksen itkua, vaan tämä oli kapina itkua. Ja olisi pitänyt sanoa, Jumala, nyt riittää. Halleluja. Ja he itkivät koko yö. Ja silloin kaikki israeliset napisivat Moosesta ja Aaronia vastaan. Tiedättekö, jos napina kapina on Jumalan palvelijoita vastaan. Se on yhtä paha kuin Jumala vastaan. Se on yhtä paha. Ja se käy ilmi tästä aikaisemmasta luusta. Ja he napisivat. Ja he alkoivat niin syyttää Jumalaa ja Moosesta. Miksi toit meidät tänne erämaahan kuolemaan? Olisi ollut parempi kuolla siellä Egyptissä. Ja nyt he sanoivat, että syyttivät Jumalaa. Herra vie meidät tuhoon. Vaikka Jumala sanoi, eikö mä vien teidät Kananimaan. Mutta he näkivät, että Herra vie tuhoon. He eivät nähneet ollenkaan näitä Jumalan lupauksia todesta. Otatko sinä Jumalan lupaukset Raamatussa todesta? Uskotko sinä niihin? Jos sinä uskot, niin sulle tulee usko ja epäusko lähtee. Takaovesta pihalle. Halleluja. Miksi Herra vie meidät tänne? Eikö myös parempi palata Egyptiin? Ja sitten hän sanoo, valitkaa keskeltämme johtaja ja palatkaamme Egyptiin. Eli nyt ne löivät märällä rätillä Moosesta silmille. Sä oot huono johtaja. Nyt me valitaan uusi ja me lähdetään takaisin Egyptiin, maailmaan. Tällaisia kavereita on meidän seurakunnissa. Ne lyö pastoria päähän ja lähtee vetämään. Sanon, susta jo mihinkään. Ovet paukkuu. Ja ovat täynnä vihaa, epäuskoa ja pelkoa. Miten Mooses reagoi tässä tilanteessa? Kansa oli siis ihan vastaa Jumalaa ja Jumalan suunnitelmia. Silloin jaessa 5. Silloin Mooses ja Aaron heittäytyivät kasvolle maan koko Israelin seurakunnan edessä. He rukoilivat. Halleluja. Silloin ei auta muu kuin rukous. Mä oon käynyt tämän prosessin läpi. Kun mua lyötiin, niin mun piti rukoilla. Halleluja. Silloin myös Joosua, Nuunin poika, jossa oli tämä hengen voima, hengen rohkeus. Ja Kaaleb, Joosua ja Kaaleb oli Aaronin ja Mooseksan kanssa samoilla uskon linjoilla. Niin he repäisivät vaatteensa. Se tarkoittaa hyvät ihmiset. Se on niin kuin semmoinen, voi hyvät ihmiset, nyt on menty liian pitkälle. He repäisivät vaatteensa. Ja sitten he toivat uskon raportin. Tämä on ihan erilainen kuin epäuskon raportti. Maa, jota kiertelimme rakoilemassa, on erittäin hyvä maa. Halleluja. Jos Herra on mieltynyt meihin, hän vie meidät tuohon maahan ja antaa sen meille maan, joka vuottaa maitoa ja hunajaa. Älkää vain kapinoiko Herraa vastaan. Älkää pelätkö sen maan kansaa, sillä ei heistä ole meille kuin suupalaksi. Tämä on uskonmiehen puhetta. Halleluja. Suomesta ei ole meillä kuin suupalaksi, kun Herran henki valtaa meille. Evankeliumme tämän maan, halleluja. Niin, että Suomesta puolet vähintään pelastuu, halleluja. Heidän varjelijansa on poistunut hänen luotaan. Mutta meidän Herra, meidän kanssamme on Herra. Älkää pelätkö näitä viholliskansoja, halleluja. Meidän kanssamme on Jumala. Tämä on uskonmiehen puhetta. Nyt tarvitaan Suomen uskonmiehiä, vai mitä Jukka? Amen. Kokkolaa kanssa, yksi tusina vähintään. Halleluja, uskonmiehiä, jotka rukoilee. Koko seurakunta, tiedättekö, kun nämä uskonmiehet puhuvat. Seurakunta oli niin pimeä, että koko seurakunta vaati Joosua ja Kaalebia. Nämä miehet pitää kivittää. Alkoi kivet löytyä. Oli aika epäuskoinen seurakunta. Tämmöisessä olisi vähän vaikea olla pastori. Siellä voisi tulla kivipäähän. Mutta silloin Herra astui kuvaan. Silloin Herran kirkkaus ilmestyi kaikille israelaisille. Ilmestyi maassa. Herra tuli väliin. Herra toi kirkkauden. Hän näki, että on täällä 4 kaveria ainakin, jotka on samaa mieltä Jumalan kanssa. Ja Herra tuli väliin. Ja sitten Herra antaa kuule nootin Mooseksen kautta kansalle.
kuinka kauan tämä kansa halveksii minua? Kuinka kauan? Kuinka kauan? Se oli niin kova isku Jumalan silmille. Ja tällaista on myös Suomen uskovissa. Tämmöinen isku, epäuskon isku Jumalan silmille. Kuinka kauan se kieltäytyy uskomasta minuun, huolimatta kaikista tunnusteoista, jotka minä olen tehnyt sen keskuudessa. Ja sitten Herra sanoi jakessa 12. Minä lyön sitä rutolla ja hävitän sen, mutta sinusta, Mooses, minä teen suuremman ja väkevämmän kansan kuin se. Eikö ollut kovaa puhetta? Jumala olisi voinut tuhota koko Israelin kansan tässä vaiheessa. Mutta nyt astuu kuvaan Mooses, joka rukoili. Mooses rukoili, niin kuin puhui niin kuin Jumalalle, niin kuin mies miehelle. Mutta Mooses vastasi Herralle. Egyptiläiset ovat kuulleet, että sinä olet vienyt voimallasi tämän kansan pois heidän keskeltään. He ovat kertoneet siitä tämän maan asukkaille. Nämäkin ovat siis kuulleet, että sinä Herra olet tämän kansan keskellä. Sillä Herra, joka on ilmestynyt sille näkyvällä tavalla, että sinun pilvesi pysyy Israelin yllä, että sinä kuljet heidän edellään päivisin pilvenpatsassa ja yöllä tulenpatsassa. Jos sinä nyt surmaat tämän kansan, Mooses sanoi Jumalalle, jos sinä nyt surmaat, Jumala voi sen tehdä kuin yhden miehen. Jumalalla se olisi pikkujuttu, niin hän voisi surmata koko kansan niin kuin yhden miehen. Silloin kansat, jotka ovat kuulleet sinun teostasi, sanoisivat, koska Herra ei kyennyt viemään tätä kansaa siihen maahan, jonka hän oli heille valalla vannoin luvannut, hän tappoi heidät autiomaassa. Ja nyt Mooses vetoaa Jumalan armoon. Osoita siis nyt suuri voimasi, Herra. Olethan sanonut, Herra on pitkämielinen ja hänen armonsa on suuri. Hän antaa anteeksi pahat teot ja rikkomukset, mutta ei suinkaan jätä rankaisematta. Hän vaatii lapset tilille isiensä pahojen tekojen kolmanteen ja neljänteen polven saakka. Hän vetosi armoon. Mekin voimme vedota armoon Suomen kansan puolesta. Vaikka tämä on uppiniskainen kansa, tämä ansaitsee tuomion ja helvetin tuomion, mutta Herra, anna vielä armosi Suomen kansalle, että Suomen kansa huutas pelastusta Jeesuksessa, armoa, että he pelastuisivat. Ja tätä Mooses rukoilee, anna anteeksi tämän kansan synnit. Ja sitä me on rukoiltu myös täällä Larsmus. Jeesus, anna Suomen kansan synnit anteeksi. Anna anteeksi. Ja mitä Herra vastaa? Minä annan anteeksi, niin kuin olet anonut. Herra antaa anteeksi suurimmallekin syntiselle synnit, joka katuu ja pyytää armoa Herralta. Mutta sitten tulee mutta, niin totta kuin minä elän ja niin totta kuin Herran kirkkaus täyttää kaiken maan. Ei yksikään näistä ihmisistä, jotka ovat nähneet minun kirkkauden ja minun Egyptissä ja tässä autiomassa tekemät tunnusteot, mutta jotka nyt jo 10 kertaa ovat kiusanneet minua, eivätkö ole kuunnelleet minun ääntäni. Ei yksikään heistä ole näkevä sitä maata, jota minä vannoin heidän isilleen. Yksikään minun pilkkaistani ei ole sitä maata näkevä. Eli sanktio tuli synnistä. Synnit otti anteeksi, mutta sanktio tuli. Eli ei päässyt lupauksen maahan. Uskon kautta me pääsemme lupauksen maahan, elämään sitä sen maan hedelmistä. Mutta nämä ei päässeet sinne. Mutta sitten Jumala sanoo, mutta koska minun palvelijani Kaalepissa on toinen henki, uskon henki, pyhä henki, hän on seurannut minua täydestä sydämestä. Minä vien hänet maahan, jossa hän kävi, ja hänen jälkeläisensä saavat sen omakseen. Tämä oli valtava lupaus Kaalepille ja Joosualle. Ja niin he pääsivät sinne luvattuun maahan. Mutta tässä sitten kerrotaan, kuinka amalekilaiset, kanaanilaiset, niin, jotka asuvat siellä, niin kääntyivät siellä. Ja sitten nämä luetaanpas täältä vielä, mitenkä tämä epäuskoinen porukka, sitten ne, siihen tulee myös muut synnit kuin epäusko. Siihen tulee ylpeys, tulee ylimielisyys, tulee tämmöinen kerskaileminen. Ja täällä jae 44 sanaa.
ylimielisyydessään he kuitenkin lähtivät nousemaan ylös vuoristoon, mutta Herran liiton arkku ja Mooses eivät siirtyneet leiristä minnekään. Eli heille oli kapina porukka lähtenyt niitä vihollisia vastaan omassa voimassa. Ja miten siinä käy? No siinä käy tosi huonosti. Jos me lähdemme omassa voimassa voittamaan jotakin synnin himoja meistä, niin me vain menemme syvemmälle syntiin. Me tarvimme Jeesusta. Me tarvimme Jeesuksen rakkauden, armahtavaisuuden ja armon. Halleluja. Ja kun nämä sitten nämä ylimieliset kapinapäälliköt lähti, niin silloin vuoristossa asuvat amalekilaiset kanalaiset hyökkäsivät ylhäältä heidän kimppuunsa, löivät heidät hajalle, ajoivat heitä takaa Hornaan asti. Ja tiedättekö, miten kävi näille kymmenelle epäuskoiselle ruhtinaalle, jotka olivat ruhtinaita, kansanheimojen johtajia. He kuolivat vitsaukseen Herran edessä. Nämä miehet olivat puhuneet pahaa tuosta maasta. Ja 37. Vain Joosua Nuunin poika ja Kaaleb Jefutinin poika jäivät eloon näistä miehistä, jotka olivat käyneet vakoilemassa maata. Vain nämä uskon sankarit jäi eloon. Kaikki muut kuolivat jo ennen kuin mentiin sinne Kanaanin maahan. Ja tiedättekö, tämä valtava asia, että siis Joosua säilytti uskon hengen epäuskoisten keskellä 40 vuotta. Tämä on jo saavutus. Säilytti uskon hengen. Ja hän kasvatti sitä alle 20-vuotisten nuorisoseurakuntaa uskon henkeen. Hän kasvatti niitä. Ja hän oli uskon hengessä. Ja kun hän sieltä pääsivät sitten ja Mooses otettiin pois ja Joosua jatkui kansanjohtajana, niin Joosualla oli koulutettu uskon henkinen nuorisoseurakunta, joka oli jo sitten vähän vanhentunut, keski-ikä. Ja he lähtivät toteuttamaan näitä Moosekselle annettuja maitten valtaamisia. Hän valtasi. Joosuan kirja on täynnä näitä valtauksia. Jotkut sanoo, että se on niin verinen kirja, ei kannata lukea, mutta mun mielestä kannattaa lukea, koska siellä on niitä voittoja saatu. Siellä on voittoja saatu. Niin on niin suuria rukousvastauksia, että ei ole koskaan meidänkään historiassa ollut niin suurta rukousvastausta. Haluatteko tietää, mikä oli se suurin rukousvastaus Joosuan kirjassa, 10. luvun seutumissa? Se oli siellä, kun oli kiivas taistelu viholliskansaa vastaan. Kiivas taistelu. Että alkoi pimeä tulla, niin Joosua rukoili, Jumala, anna valo olla vielä päällä, että mä saan tuhottua tämän koko kansan. Anna aurinko paistaa, anna sen mennä alas vielä. Ja niin, Jumala antoi aurinko paistaa. Tuli uusi ylimääräinen vuorokausi. 24 tuntia, 40 minuuttia. Hiskiasta tuli 20 minuuttia. Halleluja. Jumala antoi taivaan kappaleille käskyn, kun Joosua rukoili. Halleluja. Eikö ihmeellistä? Jumala voi tehdä vaikka mitä. Halleluja. Meillä on tällainen Jumala. Halleluja. Ja sen lisäksi, mitä Jumala muuta antoi. Kun ei riittänyt enää jouset eikä paukut, niin Jumala sanoi, mulla enkeleitä täällä. Hän lähetti enkeleitä ja ne otti jostakin isoja kiviä ja heitti niitä vihollisten päälle. Ja ne kuolivat. Tästä kanssa on tullut sanonta, että jos et ole kiltisti poika, niin Jumala heittää kivellä päähän. Tämä on väärä sovellus tästä Raamatusta. Tämä on väärä sovellus. Jumala ei heitä kiviä. Hän rakastaa meitä. Mutta kun tuomio tulee jollekin kansalle, että se täyttyy se tuomio, niin sitä ei pysäytä kukaan. Ei kukaan pysäytä. Jos Jumala on vihkinyt tuhon omaksi kansan, niin kuin nämä kansat, jotka piti tuhota, ne oli 400 vuotta vastustanut Jumalaa koko ajan. 400 vuotta. Jumala niin pitkämielinen oli, antoi heidän kuulla Jumala näitä. Mutta sitten ei kelvannut Jumala. Niin sitten tuli tuomio ja tuho. Ja näitä kansoja Joosua tuhosi. Mutta häntä koulutettiin täällä erämaassa. Se oli hänen korkeakoulu. 40 vuotta epäuskoisen seurakunnan vedessä. Saarnaat ja kukaan ei usko. Kukaan ei tullut uskoon. Kaikki vain ovat kapinassa. Se tarvii yliluonnollista voimaa. Yliluonnollista voimaa. Halleluja. Ja tätä me rukoilemme. Kiitos Herra. Tarvitsisiko mun lopettaa? Sana vielä jatkuu. Mutta eikö ihmeellistä tämä Jumalan sana? Jumalan sanassa on voima. Hän haluaa antaa meille kaikille uskon hengen.
jos sulla on, on pieni usko, niin sä, vähäinen usko, niin sä voit rukoilla Jumalalta, anna mulle suuri usko. Tai anna mulle täydellinen usko. Se, että usko voi kasvaa, me tänään opimme sen. Muistatteko? Usko voi kasvaa. Ei se tarvii olla aina se pieni usko. Herra voi antaa suuren uskon sulle. Joosuallekin usko kasvoi. Halleluja. Ja Jumala haluaa antaa sulle uskoa lisää. Uskoa. Ja se on Jumalan uskoa, ei uskottelua, eikä sinusta omaa uskottelua, vaan olkoon teillä Jumalan usko, sanoo Raamattu. Se usko, joka Jeesuksella oli, kun hän kohtasi sen riivatun miehen siellä hauruissa. Hän ei pelännyt, vaan hän kohtasi sen ja katsoi silmiin ja käski legion demoneita poistumaan ja ne meni sikoihin. Halleluja. Jeesus antaa elävän uskon. Jumalan pojan usko. Ja sitä me tarvimme tänä aikana Suomessa. Kun ihmiset vaituu pelkoon ja epäuskoon ja sodan pelkoon ja Venäjän pelkoon ja kaikkeen näisiin pelkoihin. Niin me tarvimme uskon. Jeesuksen uskon. Jumalan pojan uskon. Ja silloin me lähdemme Joosuan ja Kaalepin hengessä voittamaan sielut Jumalalle. Suomessa. Suomalaiset tarvii Jeesusta. Pelastusta. Halleluja. Elävää uskon julistusta. Halleluja. Epäuskot väistyy, Herran nimessä. Pelko väistyy ja tulee Jumalan voima. Halleluja. Halleluja. Oli ihana saarnata tuolla Venäjällä. 30 vuotta mä oon siellä saarnannut. Ja siellä oli uskon henkisiä kuulijoita. Joo, kiitos. Kiitos, halleluja. Halleluja. 70 vuotta oli kommunismin alla olleet. Ja sitten kun se raja kaatui pois ja me päästiin julistamaan evankeliumia. Nehän oli kuin linnunpojat, se on joka sana. Halleluja. Kulttuuritalot oli täynnä ihmisiä ja kaikki halusi tulla uskoon. Kaikki halusi tulla uskoon ja saada lasten Raamatun, jos on kuvia. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Se oli ihanaa herätyksen aikaa. Tämä oli mun neljäs herätys ja mä odotan viidettä herätystä. Se on tulossa. Se on tulossa. Se on tulossa, halleluja. Me emme tyydy tähän kuivuuteen. Me tarvimme elävän herätyksen taivaasta, joka herättää epäuskoiset ja tuo uskon hengen tähän maahan. Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että sinä tuot uskon hengen, voiman hengen. Ja nyt me noustaan ylös ja rukoilemme. Kiitämme Herraa, että Jumala on Jumala ja hän on järjestyksen ja voiman Jumala. Sinä annat voimallisen uskon herätyksen tähän maahan Jeesuksen nimessä. Kaikki pelko ja epäusko väistyy. Oh, heaven, Jesus, pray. Kiitos Herra, ja sinä olet voiman Jumala, kirkkauden Jumala, halleluja. Väistyköön pelko, väistyköön epäusko Jeesuksen nimessä. Tulkoon elämän hengen voima Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, halleluja. Väkevä Jumala meidän keskellämme. Kiitos Herra, että sinä kosketat meitä jokaista. Täytät meidät uudella voimalla korkeudesta Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, halleluja. Olkaa siunattuja siellä Facebookin ääressä ja antakaa elämä Jeesukselle ja rukoilkaa uskon rukous. Jeesus, pelasta minut. Anna minun syntini anteeksi. Tule minun elämäni Herraksi. Tahdon antaa elämäni Jeesukselle siellä omassa huoneessa, missä ikinä katsot tätä. Niin rukoile. Jeesus, pelasta minut. Anna mulle uskon henki. Vapauta mut synnistä ja peloista Jeesuksen nimessä. Ja myös täällä haluamme rukoilla sun puolesta. Ja me panemme kamerat kiinni ja siunaamme teitä. Herra, siunatkoon jokaista. Aamen. Halleluja. Ja nyt rukoillaan täällä olevien puolesta. Kuka haluaa kohdata Jeesuksen?